ylijohtaja Taina Susiluoto TEMistä. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja tosiaan ilo päästä teidän kanssa tänne ja erityisesti se, että pääs kuulemaan tuon edellisen osion, niin lämmitti mieltä, koska siinä on just semmoisia juttuja, mitä me haetaan tällä ESR-toiminnalla. Voi sanoa, että kun katsoo sitä isoa kuvaa, mihin nämäkin yksittäiset asiat, joita tässä tuotiin esille ja yksittäiset kokeilut osuu, niin ne on just oikein suuntaisia. Ja siinä mielessä tämä päivä, että me ikään kuin samaa isoa tavoitetta kohti mennään monenlaisilla erilaisilla toimilla, niin on kyllä on juuri se, mitä Suomi tässä kohtaa tarvitsee. Et kun mä mietin tuossa, että no mitkä on ne jutut, mitkä tällä hetkellä oikeasti on tärkeitä, niin kyllä se on varmaan niin kuin kaikkien täällä olijoiden mieltä, että se 250 miljoonaa, joka nyt tällä kaudella tähän ESR-toimintaan laitetaan, niin sillä on ihan mielettömän iso vipuvaikutus, jos me uskalletaan rohkeasti tehdä niitä kokeiluja, joissa tässä vähän jo peräänkuultettiin, kaikki ne riskeineen, mitä siihen liittyy. Ja jos ajattelee, että minkälaisessa yhteiskunnallisessa tilanteessa me nyt ollaan, ja sitten peilaa Suomea ihan tähän Euroopan laajuiseen tilanteeseen, niin voi tuntua, että ne pienet asiat tässä on yksittäisiä, mutta ne johtaa siihen koko isoon kuvaan. Ja jos katsoo tällä hetkellä sitä, että meillä on uusi hallitus, on tullut hallitusohjelma, sen kärkihankkeet, jonne on noin miljardin panostus. Ne on kolmivuotisia. Tietenkin siinä on niin kuin eri aikaperspektiivi sitten tähän 250 miljoonaan. Mutta kun suhteuttaa sen, niin ymmärtää, että jos siinä on miljardin panostus tämän maan kaikkiin isoihin kärkihankkeisiin, ja sitten meillä on EU-rahalla tämä 250 miljoonaa panostusta nimenomaan tälle alueelle, niin se on suhteellisesti oikeasti iso panostus. Ja silloin ne asiat, mitä valitaan tehdä tällä kaudella, niin ne tulee tosi merkittäviksi. Ja ne tulee erityisen merkittäviksi mun mielestä just sen takia, mihin tässäkin jo viitattiin, että se on iso asia, kun yksittäinen yritys tai ne ihmiset työpaikoilla valitsee sen kokeilun tien ja sen innovaation tien ja uskaltaa lähteä siihen uuteen. Ja mä ainakin itse uskon, että isoja muutoksia tehdään tämmöisten pienten yksittäisten asioiden kautta. Se, että ihmiset uskaltaa lähteä kokeilemaan, ja sitähän tämä oikeastaan on koko tämä tavoite meillä nyt tässä. Ja nyt mä aloitin niistä rahoista, mutta oikeasti tietenkin tärkeämpää on se, että millä fiiliksellä, millä asenteella, minkälaisilla toimintamalleilla me lähdetään tekemään, ja niin, että ne tukee toisiaan sitten sinne samaan maaliin ne valitut toimenpiteet. Oli ne sitten yksittäisiä yrityksiä, oli ne sitten kuntapuolella, oli ne valtion puolella, oli ne alueita tai valtakunnan tason asioita. Ja jos nyt miettii, että minkälaisessa tilanteessa esimerkiksi tässä mennään nyt, jos itse peilaa, että minkä asioiden äärellä ollaan, niin kyllä me ollaan ihan valtavan suuressa murroksessa. Ja se voi olla, että se tuntuu joskus vähän häkellyttävältäkin, että miten suuri se murros on. Se tulee se digitalisaatio, joka muuttaa liiketoimintamalleja. Se murtaa myöskin meidän tapoja tehdä töitä. Tässä mainittiin esimerkiksi, että on vähän vaikea lähteä tosiaan kokeiluun, jos tuntuu siltä, että oma työpaikka lähtee alta. Ja sitten täytyisi kuitenkin luottaa ja uskoa siihen, että sieltä tulee jotain uutta, josta nappaa kiinni. Vaikka se varmasti osa vanhasta jää sitten kelkasta pois. Mutta nimenomaan sitä vartenhan tämä on, koko tämä kehittämisraha. Jos katsoo sitä hallitusohjelmaa nyt sitten, jossa nimenomaan ehkä johtamismielessä ja semmoisessa kulttuurisessa mielessä puhutaan toimintamallien uudistamisesta, innovaation tuomisesta meidän toimintaan myös julkisella sektorilla, palvelualttiudesta, riskin ottamisesta ja isompien askelten uskaltamisesta, niin näähän menee ihan nenäpäähän nyt, kun katsoo, että minkälaisia asioita me mietittiin tänne ESR-puolelle jo ennen kuin tämä hallitus tuli. Että jos katsoo nyt tätä Sipilän hallitusta, niin hyvin on ymmärtänyt ottaa täältä ESR-puolelta sitten asioita mukaan siihen hallituksen prioriteetteihin. Ja sitten samalla me tiedetään, että ne asiat on oikeasti vaativia.
tämä yhteiskunnallinen tilanne on haasteellinen, se haastaa meidät kaikilla tasoilla. Nyt tämä yhteiskuntasopimuksen jälkeinen tilanne ja koko tämä työelämään liittyvä murros, mitä meilläkin nyt sitten työ- ja elinkeinoministeriössä valmistellaan tällä hetkellä, niin kyllä ne pistää meitä ihan uudenlaiseen tilanteeseen. Ja se vaatii nyt sit sitä, että jokainen vähän uusiksi miettii, että mihin me ollaan menossa, minkälaisia asioita me uskallettaisiin kokeilla uusiksi ja mitä me uskalletaan jättää siitä vanhasta pois. Ja semmoista niin kuin rohkeutta joka tasolla varmaan nyt sitten kaivataan ja joustoa jokaisen osalta siitä vanhasta. Ja toivoo, että on kuitenkin semmoinen asia, joka otetaan yhteiseksi niin, että tiukasta tilanteesta ja vaativista haasteista huolimatta niin päästään eteenpäin. Että mä ainakin itse luotan siihen, että tämmöisissä tiukoissa paikoissa suomalaiset osoittaa sitten sen oman johtajuutensa. Siinä olisi sitten jokainen yksilö tasolla sen oman johtajuutensa, että uskaltaa viedä asioita positiivisempaan ja rakentavampaan suuntaan. Jos nyt sitten miettii, että mitä meiltä odotetaan näiltä yksittäisiltä hankkeilta, mitä täällä on, niin varmaan on tietenkin se, että jokainen vie sen omansa maaliin hyvin. Ja että me päästään sinne tuloksiin, koska itse asiassa toi EU-komissiokin on alkanut vähän niin kuin ajatella uudella tavalla tätä niin kuin rakennerahastomaailmaa, että meille asetetaan sieltä niin kuin EU-suunnalta aika kovia niin kuin tulosvaateita sen suuntaan, että no miten me ollaan päästy, minkälaista vaikutusta me oikeasti saadaan aikaiseksi näillä rahoilla. Ne ei ole pelkästään meille tärkeitä Suomessa, vaan ne on myöskin ihan EU-tasolla tärkeitä, että katsotaan, että se vaikuttavuus on oikein, koska mehän kisataan tosi isossa globaalissa kisassa, jossa myöskin EU-tasolla katsotaan, että no miten se Eurooppa pärjää sit suhteessa Aasiaan tai muihin tämmöisiin niin kuin kasvaviin markkinoihin, ja miten me pärjätään näillä meidän kokeiluilla ja innovaatioilla ja omalla kilpailukyvyllä. Ja varmasti asia, joka meillä on edessä, on se, että meitä tullaan arvioimaan jo tämän ohjelman edetessä. Että vaikka tämä on 7-vuotinen kausi, niin jotenkin itse näen sen, että me mennään jatkuvasti dynaamisempaan arviointiin, ja me joudutaan myös miettimään niitä, että onko ne menossa nyt oikeaan ne meidän panokset, ja tehdäänkö me niitä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja erityisesti näkisin, että asioita, jotka meitä haastaa, on se, että meidän toimintaympäristö muuttuu niin nopeasti. Et jos katsoo nyt esimerkiksi sitä, että mihin me ollaan jotkut asiat onnistuttu näkemään. Et me on nähty, että se työelämän muuttuminen, työn tulevaisuus muuttuu, siihen digitalisaatio tulee. Ja ne on semmoisia, mitkä löytyy tuolta ohjelmasta. Niihin meillä on jo vähän niin kuin löytynyt semmoisia, että miten me lähdetään niitä kehittämään. Mutta sitten meillä on asioita, jotka tulee niin, että me ei ole niin sillä nopeudella ja vauhdilla osattu tajuta, jotka meihin iskee. Ja tässä kohtaa voi sanoa, että asia, jota aivan varmasti tullaan nyt arvioimaan ESR-toiminnan osalta myös, on tämä turvapaikanhakijoiden ja pakolaistilanne Suomessa. Ja siihen meillä ei olekaan mitään olemassa olevia toimintamalleja tässä mittaluokassa, missä me nyt mennään. Ja uskoisin, että tämä on ihan EU-tasoinen asia, että varmasti EU-tasollakin katsotaan, että miten ne rakennerahastot taipuu tämän mittaluokan tilanteeseen, mikä nyt on tullut eteen. Tiedän, että ensi viikolla on jo kokous itse asiassa Brysselissä, jossa katsotaan sitä, että millä tavalla nämä rakennerahastot voisi olla ja miten niitä nyt käytetään, minkälaisia parhaita käytäntöjä nyt on tämän pakolaistilanteen hoitamiseen. Niin tämän ESR:n kuin sitten sen vähävarasten avun osalta. Mutta tämä on siis mittaluokassaan semmoinen, että, ja mä tiedän, että Tuija varmaan aamulla, jos oli teidän kanssa täällä aloittelemassa, niin jollakin tapaa jo niin kuin maalasi sitä, ja jokainen lukee tietenkin niin kuin mediasta, että missä mennään. Mutta kyllä se on niin iso asia, että jos me ollaan totuttu siihen, että meidän ELY-keskuksille, esimerkiksi mä tunnen sen paremmin, kun ohjaan ELY-keskuksia, niin ELY-keskuksilla on se noin 3000 vuodessa kuntien kanssa neuvoteltavana näitä sijoittamisasioita. Ja siihen on ollut se noin 100 miljoonaa suurin piirtein käytettävissä, jossa on sitten näitä kuntakorvauksia ja muita mukana.
Ja nyt me mennään lukemissa, jossa viikon sisällä on vaihtunut skenaario 15 000 30 000. Ja ne uhkaskenaariot ikään kuin tässä kohtaa niin kasvaa siitä vaan koko ajan. Eihän meistä kukaan tiedä, että mikä se todellinen tilanne sitten on, kun me ensi vuonna katsotaan. Mutta näyttää siltä, että ihmiset on lähtenyt liikkeelle semmoisella massalla, että ei ne nyt ihan nopeasti tähän pysähdy. Että se hätä on niin suuri, ja kun liikkeelle on lähdetty, niin tavalla tai toisella silloin niin kuin, ihmiset siirtyy. Ja kun me katsotaan niitä lukuja, niin ne on ihan tässä muutamassa viikossa noussut. Mä oon katsonut niitä käyriä nyt tuossa meidän kokouksissa, niin nehän on ihan siis niin kuin vuorokaus vuorokaudelta tuplaantunut. Ja tuonne pohjoiseen, kun puhuu meidän ihmisten kanssa, niin kyllä siellä ihan semmoinen niin kuin kriisitunnelma on. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että ei me tämän mittakaavaisia toimia ole tehty. Et me osataan se, miten me ollaan sitä 3000 vuosittain tehty. Ja se on semmoinen asia, joka meiltä luontuu. Mutta nyt kun pitäisi miettiä tähän mittakaavaan, jossa on sekä uhkia että mahdollisuuksia. Eli mehän voidaan siis mokata tämä todella pahasti, ja silloin meidän yhteiskunnalliset ongelmat kasvaa ihan suunnattomasti tästä nykyisestä. Tai sitten me voidaan hoitaa tämä hyvin, koska mittaluokassaan tämä Suomen juttuhan on vielä pieni verrattuna muihin maihin, ja siellä on onnistuttu. Eli kyllä tämän pystyy hoitamaan hyvin. Mutta se vaatii kokonaan uudenlaista ajattelua, ja se vaatii nyt sitä riskinottoa, ja se vaatii semmoista innovaatio- ja kokeiluhenkeä, että no mitä me voitaisiin lähteä tekemään, jotta me onnistuttaisiin tässä tilanteessa, joka meillä on väistämättä nyt edessä. Ja siinä kohtaa oikeastaan se mun viesti nyt tänään teille on se, että kun te olette tämän alan ammattilaisia, jokainen omalta kantiltanne, niin mä toivoisin, että ottaisitte tämän asian miettiäksenne ja lähtisitte fundeeraamaan sitä, että no mitä me voitaisiin tehdä tässä tilanteessa näillä panostuksilla, mitä meillä on myöskin tämän ESR:n osalta, niin tämän pakolaistilanteen hoitamiseksi Suomessa. Miten me saataisiin ihmiset mukaan ratkomaan tätä? Minkälaisia toimintamalleja me voitaisiin löytää siihen, että se valtava auttamisen halu, mikä ihmisissä on herännyt Suomessa, saataisiin mukaan tähän valtion toimien rinnalle. Miten se kolmas sektori, joka tämmöisiä hoitaa muutenkin, niin miten tässä tilanteessa saataisiin sitäkin sit vielä paremmin kuin ennen tähän mittakaavaan osallistumaan. Et tässä on nyt ne niin kuin tuhannen taalan paikat miettiä uusiksi, innovoida ja lähteä tekemään kokeiluja. Ja voisin sen verran tässä kohtaa tietenkin myös lopuksi kiittää, että te kaikki kuulutte siihen kategoriaan, jonka kanssa on ilo tehdä asioita, koska tämä ESR ja sitten tämä kehittämispuoli, niin se on kuitenkin sitä positiivista juttua. Et vaikka tuntuu, että tämä on aika myllerryksessä tämä maailma ja on tosi isoja asioita ratkottavana, niin tämä on se positiivinen juttu. Eli tällä kehittämisrahalla voidaan tehdä hyviä asioita, voidaan saada upeita juttuja aikaiseksi. Ja mä haluan kiittää niistä, mitä te olette jo tähän mennessä tehnyt, koska mä tiedän, että aika moni teistä on tehnyt pitkään tätä ja ottanut jo sitä henkilökohtaista riskiä siinä, että uskaltaa lähteä omissa organisaatioissa etsimään sitä uutta polkua, koska sitähän tämä kehittämistyö kuitenkin aina on. Eli tämmöisillä sanoilla ajattelin nyt tähän lopettaa tämän teidän päivän, jota olette täällä Marinassa viettäneet. Kiitoksia Taina, kiitoksia kovasti.